Tervettä, terve. Eilen ajeltiin täällä Muoniossa ja nyt lähdetään sitten aamusella, kun saadaan pakattua, niin Muoniosta Kilpisjärvelle 250 kilsaa. Nähdään minkälaista maisemaa se on. Aivan upea keli. Porukka lähti valmiina. Yes. Hyvä. Huoltomieskin on siellä valmiina. Huoltomieskokki. Tässä on sellainen sumuinen keli, nyt vetää nää lasit tähän puuruun tai jäätyy. Tulee se ohut jääkerro. Ette varmaan tarkista. Tarkistitko lämpöä vai? Joo, no, ok. Laitettiin hirveän ikään takapaksiin lunta, kun se kävi vähän kuumana. Ei oikein jäähdytään niin kova tää lumi. Matka jatkuu. No niin, tässä on paha joki. Reitit on ollut tosi hyvässä kunnossa. Muoniossa tultu jonkin matkaa kohti Kilpisjärveä. Piti pikku pysähdys. Otetaanpas noin muut kiinni tuolla. Kerropahan vaan, että tää kuvaaminen on mukavaa, kun saa ottaa noita muita kiinni. Tulee vähän lannua ja vähän reittää. Nyt sammutetaan kameraa. Onko kukaan tehnyt mitään havaintoa nyt tässä, kun tultiin Enontekijän puolelle? Ei tässä on nyt niinku lana-aikoja. Tuoreet lana-ajäljet. Kääntö Muonioon yli Muonioon, sen jälkeen alkoi patikko, niin ne oli sen lanannut vaan sinne takaisin. Joo. Eli tää viimeinen 10 kilsaa oli sitten taas vähemmän. Tää näyttää nyt aika hyvältä tässä. Täällä on käynyt oikein tamparin. Niin, no tämä oli tosi hyvä patkaa, mitä tultiin. Niin, no, tämä viimeinen oli vähän patikkoa. Näin tässä vähän taukoa paikalla. Pidetään. Vielä on 30 kilometriä hettaa tunnilleen. Vielä laittaa friisi päälle, kun on vähän kylmä. Täällä jännitämme. Kopterin ääni kuuluu taivaalta. Ei näy.
ääni kuuluu. Yes. Ah, tuolla. Hahaha. Ei, mulla ei mene 16 litraa, mulla oli 5. Näin olemme hetässä, tänkämme matka jatkuu. Nyt oli pakko pysähtyä ja kertoa aivan upeat reitit just planattua. Jes, eti hetästä tultu vähän matkaa vasta kirppariin, kun tuonnekin on muuten vuoria tuolla edes. Otetaan nämä toisetkin. Tässä oli pakko pysähtyä. Täällä on aivan upeat maisemat. Bravo, vei. Ei oo ikään ollut tää reitti näivä. Siis tää on aivan sikaupeas kunnossa. Katsokaa mitkä maisemat meillä on täällä. Ja mikä ilma. Siellä tunturit hohtaa valkoisena. Kyllä kelpaa. Reitti aivan sika hyvässä kunnossa. Täällä on armeijamiehet pyrränneet täällä koneella täällä.
mahtuu, kun tänne tahkehin tää vettä. Tää tuli nopeammin hekas tähän kuin luulin. Niin tuli, oli niin kovin. No voi taas katsoa, että joko me ollaan. Ei oo totta, että tullaanko me tähän. Joko me ollaan tässä. Mulla on väki yllätyi itse asiassa. Nyt on bensan hinta kohdalla. Ota ottaa. Kaks. Ai niin, tää on Norjan ruunus. Katsottu 23 euroa. No niin, tuli armeijan poikkeakin vähän kuoli. Näin, olemme Palojärvellä. Tankattiin, meni vissiin 5 litraa bensaa. Mut sittenhän on tankit aika täynnä, kun lähdetään tänne Kilpikselle pääsemme. No niin, täällä on vähän armeijan miehet möyrineet tätä kelkkareittiä, mutta tämä pätkä ei ole kovin hyvässä kunnossa, mutta katsotaan se eteenpäin. Thank you.
Mitä? Näetkö ne porot? En nähnyt. Tuossa oli tuon pitkä jono oli siellä. Pienenä pisteinä, niitä tulee jonona. Siitä oli sata. Niitä oli valtava. Pienet pisteet tuossa ton rinteen juuressa. Kolme on oikein, nyt on oikein. Siis ton rinteen, se on oikein. Se musta viiva. Ai ei tuolla joo. Tuiva älyttömästi poroja. Joo ja jännästi kun ne kaikki sit menee siellä yli johtaa siellä vähän keulia. Tulee joku jonossa. Okei. Mä en nähnyt yhtä. Mä yritinkin katsoa, että näkyisikö jotain kotkia tai jotain. Silloin aikaisemmin oli sit siellä oikealla. Niin, yksi iso poro. Siinä se poliisi on näkynyt vähän, mutta... Se on näkyy tänne asti. Oli vähän poroja tuo. Poro. Kaadille joku ruokapaikka. Noillahan saa kantaa mennä pitkään paljon heinää. Mitä ne syö? Kunta. Mistä ne saa jakella? Aivan, koskaan tuon maata. Sehän oli alueita, missä ne saa. Joo, hyvä näitä, kun näette kivikon teessä, että teemme porokarttaa, kun on jäkänyt. Niin ne rousteekko puhat semmoiset. Tiedäkö ne syö? Kun helvetin kauan se, mulle molemmin puolustin ämpäreitä. Kos lohuit, pakan lohuit. Joo, ne oli syönyt siellä. No, pääkö kaviolla kaivaa ja... Tää on aika makea kohta tulla, kun tossa on... Tää ympyröitä lennellyt tuossa. Mä ei sano kastoja piirtänyt mulkukuvaa taivaalle. Joo, mä kattelin, että ne on ajanut lentänyt ympyrää tuossa kahdeksikon tehnyt. Vähän aikaisemmin näkyy, kun kolme meni, niin kuin... Se on hyvä, kun ajaa arjan takana, se kattelee enempi sivulle kuin eteen. Kyllä. No eihän tästä enää 60 kojaa, niin 15 minuuttia. Eikä sitten enää pitkäkin. Se loppi täytti, missä se... Onko se majoitus lähellä sitä kauppaa vai missä? Mitä? No katsotaan, missä Pertu on. Se on, missä kuolin se haltimaa, niin se on siitä seuraava. Okei, no sitten se löytyy.
perille päästiin, jee. Kaikki ehjänä. Päivän suoritus tehty. Oltu kyllä sandelin ja tuli sandelin. Ihan viittävä päivän rehti. Kaikki kuskit ehjänä, kelkat ehjänä. Joo. Kellä ei tullut hirveä kylmä kävissiin. Ota tunnin päästä, kun kaikki pääsee kertoa asioita. Vittu moli jää. Ehjänä perille. Joo. Vittu, näkis kukaan, mä yritin, se oli taas yksi kivi. Joo, mä näin kaukaa se, mä ajattelin, että mitähän se meinaa. Mutta... Sitten oli se yksi Sitten oli se yksi oja. Herkkele. Joo, se tuli vähän yllättäen. Aika reunustakin veri. Joo, kannattaa. Vielä susta reunempaa. Mutta onneksi tuli sen verran vauhtia, se meni siitä kyllä perille. Eli kannattaa pysyä reitillä. Joo. Mutta oli sillä reitilläkin oli kivi tuossa aika lopulla. Oli. No niin. Ihan niin kuin...